Tervetuloa helmikuun kanavointuun maalaukseen akvarellitekniikalla. Tarkoitus on nyt maalata intuitiivisesti maalaus. Ja tämän projektin tarkoitus on mulle itselleni toimia semmoisena luovuuden niin kuin virtauttajana, eli semmoisena elvyttäjänä. Koska kaikille meille tulee jaksoja, myös taiteilijalle tulee jakso, jolloin on vähän rauhallisempaa. Ja mulle se jakso oli äidiksi tulo. Ja nyt on sitten tämä projekti on sellainen sukellus sit siihen semmoiseen maailmaan, että intuitiivinen maalaukseen. Intuitiivinen maalaus on sellainen ihan siis melkein niin kuin semmoista, että tarkoituksellisesti annetaan sen kuvan niin kuin syntyä ilman, että kontrolloidaan sitä lopputulosta. Lopputulos voi olla hyvinkin onnistunut, niin kuin sillä lailla, taikka hyvin jotenkin erilainen kuin odotti. Taikka niin kuin mieli voisi ajatella, että se olisi epäonnistunut, jos se ei ole täytä odotuksia. Että intuitiivinen maalaus palvelee semmoista sisäistä etsintää. Semmoista. Ja sitten myöskin, jos sulla on semmoinen tarve luovuutta elvyttää luovuuttasi, niin videon lopussa mä kerron, miten saat itsellesi semmoisen videon, jonka avulla taas pääset sinäkin sitten eräänlaisen tehtävän avulla oman luovuuden äärelle pohtimaan sitä. Mulla on tässä akvarellitekniikat, mikä on mulle aina ollut vähän haastavampi, koska mä oon akryyleillä ja öljyllä maalannut. Ja siksi se on hyvä myös intuitiiviseen maalaukseen, koska se on semmoinen niin kuin epävarmuusalue. Siinä on paljon mahdollisuuksia. Erehtyminen aina tuo sellaista semmoiselle avaa portin uusille mahdollisuuksille. Ja sitten tosiaan, kun huomaatte, että tämä on vähän käpristynyt, mä oon kastellut tän etukäteen, mutta mä kastelen uudestaan. Eli jos haluatte maalata märälle esimerkiksi, niin hyvä ottaa joku pinta, mihin mulla on tämmöinen maalauspohja, pinta, mihin se paperi jää kiinni, kastella se toiselta puolelta ja sitten toiselta puolelta, niin kun paperi tekee sen matkan, että se kostuessa venyy tavallaan ja sitten se kuivuessa kutistuu, niin se tavallaan pingottuu. Ja sitten kun se kuivuu, vaikka tätä voi siis alkaa nyt jo maalaamaan, se kuivuu, niin sitä voi vähän seurata, että kun se reunas niin kuivuu nopeammin, että sitä voi vähän sit kostutella reunoista. Ja sit se kuivuu tälleen tasaisesti, suhteellisen tasaisesti. Toki akvarellipapereita pingotetaan myös, niin kun, että laitetaan semmoista paperiteippiä tuohon, niin sitten se pingottuu siis sillä lailla jämäkästi. Mutta näin tämä menee myös. Eli valmisteluita lähdettiin. Ja tämä on tosiaan kuukauden kanavoitu, ei varsinaisesti mikään kuukauden niin kun, ettei tarvitse pitäytyä missään, että mä olisi tietylle kuukaudelle, vaan voit ottaa nyt, kun katsot tätä videota, että jos tästä sulle tulee jotain semmoista, niin kuin, joka kolahtaa ja resonoi sitten. Ja tosiaan edelliseen videoon kiitos kommenteista, tuli ihania kommentteja. Siellä nähtiin sellaisia asioita, mitä itse ei tässä nähnyt läheltä. Niin mikä oli tosi kiva kuulla sitten niitä kommentteja. Tosiaan, lähdetään tekemään. Joo, kun mä lähdin tässä valitsemaan välineitä, niin mulle tuli tämmönen siis akvarellikynä. Mä oon ajatellut, että mä tein tämän pelkästään siveltimellä ja ehkä hiiltä käyttäen, mutta näin se vaan muuttuu. Tää on syvä indigo, tämän nimi. Ja lähdetään tekemään. Lähti käsi tekemään niin kuin ajatuksena tuommoista pyöreitä ympyrää, mutta sitten se ei ollutkaan semmoinen, vaan lähtee tämmöinen hahmo.
kaukana silleen nähdä. Mä voin sitten näytä lähempääkin välillä, mutta siis hahmo tulee tähän. Ehkä se on myös hyvä, se näkyy sieltä sitten. Niin ja tosiaan se, että mä teen kerran kuussa, niin se on mulle se toistuvuus tärkeetä. Siinä on joku, ihan kuin sillä olisi nukki kädessä. Mutta se on vähän myös niinku tällainen, niinku, että hahmo, joka niinku, on niinku meditaatiosta ja rukouksissa. Ja sitten monesti tulee tällainen niinku vuori. Katsotaan, onko tämä vuori. Ihan aika pieni, ei tule tuommoinen iso, mutta tulee tuonne pohjalle asti. Vähän niin kuin lapsi, jolloin nukke tulee mieleen. Tulepas aina lämmin, kun lähtee maalaamaan. Voi olla, että täytyy riisua villatakia. Villatakit pois. Aina se energia jotenkin sit lähtee virtaamaan. No niin. Sitten. Katsotaan. Sitten osuu oranssiin katse. Katsotaan, mihin käsi osuu. On siis tässä tämmönen valikoima värejä. Mun mieli sanoo, että jokaisessa maalauksessa on ollut jotenkin oranssi. Onko toi jotenkin mun katseelle sellainen niin kuin, tai niin kuin kyseenalaistaa jotenkin tämän mun valinnan, että mitä ihmettä sä just menit valitsemaan. Onko se ihan varma? Mä tiedän. Mistä sitä tietää? Sitten intuitiivisesta maalauksesta ja kanavoinnista, niin ne on sellaisia sanoja, mitä mä oon alkanut käyttämään, koska ne on tullut intuitiivisesti mulle. Esimerkiksi tämä projekti on kuukauden kanavoitu. Ja semmoinen, niin se on, sitten kun, sen, siis kun se tuli se mulle mieleen, se ajatus, että tämmöinen nimi, sitten mä ajattelin, että mä nyt sitten laitan sen nimen sinne YouTube-kanavalle. Ja tietenkin mun mieli sitten miettii, että onko se nyt oikea nimi ja vähän näin ja näin. Sitten kun sitä intuitiota kuuntelee ja lähtee niin kun tekemään, mitä se sanoo, niin se niin kun vahvistaa sitä omaa luovaa, sitä semmoista luovuutta, että se niin kun sille on uskollinen ja kuuntelee sitä, niin se niin kun oppii sitä omaa intuitiotansa handlaamaan. Intuitioonhan on paljon kirjojakin, että on erilaisia, tosi hyviä saatavilla. Ihan se on, miten se toimii. Sitä en lähde sen enempää tässä sitten availemaan. Keskitytään tähän. Hauskasti tuli niin kuin tähän kohtaan. Mä ajattelin, että tulisi keskelle paperia. Mä näytän, että toi perspektiivi vähän muuttaa sitä, mutta nyt huomaa, että se ei ole ihan keskellä. Pistä vaikka vähän silmuja kiinni. Tulee niin tähän vasemmalle puolelle jotain. Tulee jotenkin lohikäärme mieleen. En tiedä jo, minkälainen osa varmaan teistä, jotka tätä katsotte, niin siinä niin saatat tietää, kun eläimillähän on tietynlainen niin kuin semmoinen energia, että on sanotaan, että voimaeläimiä. Minkälainen energia lohikäärmellä on? Tällaista viisautta. Ennästi tulee niin kuin semmoinen tasainen pallo. Ja me pitäydytään nyt, annetaan se olla tuolla. Pallomaalaus. Se on semmosia niinku mä alan mun uudessa työhuoneesta, laitan sitten somekanaville, kun tässä ehtii, niin laitan sitten kuvia jossain vaiheessa. Täällä on nyt ihanasti vielä asiat hakee paikkaa, mutta niin ihana tunnelma. Sitten tulee tämmöistä niinku rummaa. Mikäs tämä ruskean nimi onkaan? Tämä on tämmöinen niinku poltettu. Siis siennanpunainen. Siennanpunainen. Nimet hakee. Siennanpunainen. Sillä tulee kaari. Aika ihana. Se on tämmöinen niinku halotti, ettekö kun piirrettiin, on niinku piirretty tavallaan niinku sädekkehenkelille, niin se on siitä
Se on se semmoinen, niin kuin, kun jotkut meistä näkee, kokee ja näkee noita ihmisen ympärillä, niin semmoista energiaa, mikä sen sanoo nyt, on ihana, mutta katoo sanat. Kyllä varmaan tiedätte, mistä mä puhun. Voiko ihana väristä, maadattaa väristä vettä. Turkoosia sienanpunainen ja oranssi. Tämä on ehkä just tämmöinen maalaus, että en ole avannut näitä värejen merkityksiä. Koska ne, tietenkin meillä on jokaisella oma merkitys väreillä, mutta sitten on myös semmoisia universaaleja merkityksiä. Aha. Katsotaan sitten. Tietenkin tuo hiili tuohon. Hiili siis tarttuu, jos on kovin märkä paperi, niin se tarttuu siihen märkään. Nyt on kyllä aika kuivunut, niin kokeillaan sitten tuommoista niinku. Hyvin paljon voidaan kokeilla sitten tuommoista niinku seepian mustaa tai tuommoista maaruskeita. Niin hyvin niinku erillään olevia asioita, selkeitä, hakevat toisiaan. Mulle tulee tässä mieleen niin kuin semmoinen pysähtyminen ja asioiden erittely. Että erittelee niin kuin mikä on merkittävää itselle, mitä haluaa, minkälaisia asioita elämässään niin kuin toteuttaa. Ja mulla se, mun elämässä se näkyy somen käytössä. Esimerkiksi kun mä oon vauvaa hoidan ja esimerkiksi sillä välillä siis imetyksen tarve, rinnan tarve kasvaa riippuen siitä, minkälainen olo sillä lapsella on, niin silloin se vaikuttaa myös minuun ja silloin mä en pysty ihan kauheasti kertomaan siitä, mitä mä teen, mitä taiteilijahommia on tullut tehtyä. Koska se on sitten on vähän sumeempi se tekee, niin että on tulee valvomista ja näin poispäin. Niin silloin tulee aina se kysymys esimerkiksi somen käytössä, että tuleeko sinne jaettua asioita sinne someen niin kuin tavallaan tekee asioita, jotta voi näyttää niitä somessa, vai tekeekö asioita vaikka niin kuin tämän verran, tässä on vuori, tekeekö niitä asioita tämän verran ja sitten tuo sen somen ja näyttää, että tämän minä tein ja tämän minä tein. Vai tekeekö ihan pienen asian ja näyttää sitä sitten somessa ja sitten tulee sellainen vaikutelma, kun sulla on se yksi kuva siellä, että mä oon niin kuin tehnyt näin niin kuin paljon. Tässä on niin kuin tietenkin varmaan mun omasta polusta kyse tietenkin ja siitä, että kuinka on se niin kuin se että onko riittävä, tekeekö asioita, kuinka paljon ja tietenkin on riittävä. Siis joka tapauksessa on riittävä, mutta se tavallaan se oma niin kuin, mitä itse niin kuin huomaa, siis semmoinen niin kuin oppipolku ja huomaan, että mä käyn sitä läpi uudestaan ja uudestaan. Ja on kiitollinen niistä ihmisistä, esimerkiksi puolisosta, joka on hyvin sellainen niin kuin maadottunut ja siinä mielessä niin kuin tässä asiassa maadottunut. Että leijonatkin, ne käyttää kaiken mahdollisimman vapaa-ajan lepäämiseen. Lepäämiseen. Ja sitten vielä haluan tähän avata semmoista juttua, että kun sitä aina sitä pohtii sitä omaa taiteilijan polkua, että kuinka oikeanlaista se on. Koska taiteilijan täytyy kuunnella sydäntä ja tehdä sellaisia asioita, niin se voi joskus viedä tilanteisiin ja paikkoihin, mistä ympäristö voisi ajatella, että tuo ei nyt ole niin kuin semmoista valtavirtaa. Tai ehkä esimerkiksi taidekentässä esillä on muutama taiteilija niin kuin silleen selkeästi esillä. Niin sitten, mikä on siis hieno asia ja on tosi, tosi hieno juttu, että on lahjakkaita hienoja ihmisiä esillä. Esillä sitten. Ja sitten jos oma polku on vähän niin kuin ehkä semmoinen, että ei niin kuin siihen maailmaan tavallaan loksahda, niin sitten sitä käy semmoista niin kuin kamppailua mielessä,
Ja sit mä nauran ja rakastan itseäni tässä asiassa, koska mä sit saan ihanaa ohjausta aina. Ja nyt kun mulla on lapsi, niin ne tulee lastenohjelmien muodossa. Me herättiin eilankaan yksi päivä kattelemaan tota, että tulee nyt tota ihanaa, onko tää sitten mitä sinistä tää on, kohta nähdään, kun se tulee tohon. Nyt lähtee tää aukeamaan, tää maalauskin. Katsotaan, tuleeko se tarinakin sieltä kerrottua. En muista sitä piirrettyä. Lähtee maalaus, ihan vapauttavaa piirrettyä, että tota, oli sellainen pieni joku kivikautinen pieni, siis noin pieni olento. Ja sillä oli hirveät sellaiset turhampaat, jotain muinaishirviöitä. Ja sitten tota, se voi huonosti ja se yritti lähteä hakea apua eräältä tota lehtiä syövältä pitkäkaulaiselta. Hän jotain dinosaurusmonsterityylinen juttu. Mutta sitten kävi niin, että kun se oli niin pieni se avunpyytäjä, että se neuvoja ei nähnyt sitä, vaan söi sen lehtien mukana. Ja se joutui sinne mahaan ja se oli hyvin surullinen ja vähän hukassa oleva olo, ne muutenkin jo valmiiksi. Sitten tota, se tapasi yllätys isovanhempansa siellä masussa. Se meni niin kuin nauratti esimerkiksi portaalista toiseen todellisuuteen. Tarinat on ihania. Se meni sinne mahaan suun kautta, kun se söi lehtiä. Se iso otus. Käännellään vähän tätä, niin se lähtee valuille. Ihan kuin semmoinen tuulen ja semmoinen puhdistavan ilman energia lähtee nyt. Sitten tota... Niin jutteli, oli hyvin iloisia, kun ne näki toisensa pitkästä aikaa, että missä te olette ollut isovanhemmat ja niin poispäin. Sitten se kyllä sanoi se niiden lapsenlapsi, se pieni otus, että mä oon ollut hukassa pitkään aikaa, että mulla on siis hirveän huono olo ollut ja kaikkea. Sitten se, miten ne sanoi ne isovanhemmat oli, että oletko maalannut? Ja mua rupesi naurattamaan niin paljon. Siinä kun mä katselin ja tietenkin itkettämään myös. Ja sitten tota... Se sanoi se pieni otus, no, mutta kun en minä ole edes mikään hyvä taiteilija, että en minä voi maalata. Sitten ne isovanhemmat sanoi, että hei, että sinä olet hyvin lahjakas ja hyvin taitava. Sinun täytyy muistaa maalata joka päivä. Ja sille tuli hirveän hyvä olo, sille otukselle. Sitten se oli silleen, että tota, kun sinne tuli siis, sitten kun oli tämä ihana kysymys tullut ja sitä oli kehuttu sitä otusta lahjakkaaksi, hänen omat isovanhemmansa. Niin tota, sitten sinne tuli sinne masuun sellainen pitkä kärsä uiskenteli. Ja se sanoi, hei mulle tuli kyyti nyt, haluatteko te lähteä mukaan isovanhemmat? Niin isovanhemmat sanoi, että ei, meillä on tosi hyvä ollut täällä, ei me halukin lähteä. Täällä on ruokaakin koko ajan, tulee näitä lehtiä tänne masuun. Sitten se hyppäs kärsää ja sen ystävä norsu tai mammutti lienee, niin veti sen pois sieltä kasvissyöjän vatsasta. Sitten kun tämä tietenkin tämä norsu ja mammutti oli ystävä, niin se tiesi tämän ongelman, tämän pienen otuksen ongelman, että sillä oli ollut surullinen olo. Ja se kysyi, että tarvitsee vielä apua siihen ongelmaan, mikä sillä oli. Niin tämä pieni otus sanoi, että en se enää tarvi niin kuin apua, koska joskus vastaukset löytyy sisältä. Semmoinen tarina. Nyt lähdetään sitten pesemään tähän tämmöstä. Sitten tulee toi mieleen jotenkin symbolimaalaus. Hauska, kun niitä tota... On tullut tommonen... Tulee mieleen vähän, kun mulla on tullut tutuksi nyt semmoinen taiteilija kuin Hilma af Klint. Klint ja tota, sillä on semmoisia temppelisymbolimaalauksia, just semmoisia niin kuin aikaansa. Hän sanoi siis, että niitä teoksia ei saa hänen aikanaan näyttää, vaan myöhemmin. Niin tota, tulee vähän mieleen se. Sitten, onpa hauska, koska tämä väri oli mun mielessä, kun mä lähdin tekemään. Nyt tää näyttää vihreämmät ehkä siinä. Se onkin vihreä. Mutta se on tämmöinen niinku, maa
musta. Mikä tää on? En nyt tuu oikeita sanaa mieleen. Seepi on vihreä. Joo. Oi että tuo tuntuu toi vihreä. Sininen tossa niinku puhistavalta. Niin tulee sen olla, että se vahvistaa sitä sinistä vielä. Onko sieltä kulmista? Lisää. Se on sitä sisältäpäin virtaamista. Se on ehkä tämän teema. Virtaa sisältäpäin. Joskus meidän virtaus on niin kuin väärinpäin. Tai se väärinpäin, se on vaan niin kuin erilaista. Se ehkä on niin sitten semmoista meitä auttavaa ja palkitsevaa. Että monesti me otetaan asioita ulkoa päin. Katsotaan vaikka paljon ohjelmia, ja mikä on ihanaa joskus nollausta. Vähän nollausta, mutta saadaan tarkoitan niin kuin vaikka... Jos me vaikka fanitetaan hirveästi ulkoapäin jotain henkilöä, niin sitten se tavallaan se meidän energia tulee näinpäin. Silloin me ajatellaan just, että niin kuin someen käyttöäkin silleen, että mitä sinne someen enemmänkin kuin mitä mä itse teen. Ja sitten kun tavallaan se tulee sieltä sisältä, ja sitten se tavallaan sen jälkeen se näyttäytyy maailmalle, on hyvin tärkeää. Some on siitä kaunis asia, että... Niin kuin kuvan tekijöille, että voi näyttää kuvan niin kuin toisille, koska se on semmoista vastavuorosta se energiavaihto, että tulee niin kuin se on tullut minulle se kuva, ja sitten mä oon nähnyt sen ja antanut sen syntyä, niin sitten se myös tulee muille se kuva, se on niin kuin muut näkee, se on sitä kommunikaatiota, ja se myös vahvistaa sitä virtaamista, sen kuvan tekijän sitä energiaa siinä. Uskaltaa näyttää. Se voisiko se olla jännittävää. Niin tuolta on jännä tommonen niin kuin menoaukko tuolla. Tässä. Joo. Kaikki ulkoiset vaatimukset, mihin pitää olla valmis, mihin pitää tehdä kuvia. Teillä voi olla joku eri aihe, jos te ette sinä tai ettei niinku tavallaan niinku välttämättä taidejuttuja, mutta jollain tavalla kuitenkin tuotetaan aina jotain, niin tulee semmoisia ulkoisia paineita, täytyy tämä asia tehdä jollekin toiselle tai johonkin näyttelyä varten tai jotain, niin sit kun onkin se, että sä synnytät sitä niinku vaan syntyy, sä oot se lähde, ja sitten lähteelle tullaan. Mitä on sellainen lähde? Lähteelle tullaan hakemaan sitä ravintoa, lähdepulppua. Sisäinen lähde. Okei, tässä on nyt sitten on tämä tosiaan, tämä maalaus. Ja mulle turkoosi on ilmaisua. Se on mulle kurkun väri, itämaiset, semmoinen energiakeho, tietoisuus on kurkussa, semmoinen sakra kuin turkoosi, kurkkusakra. Ja siinä noi pisarat mennä metkuttaa. Se on sitä omaa ilmaisua, se voi olla juuri se taide, sun väline, tai se voi olla myös jotenkin se, niin kuin, että uskaltaa sanoa, mitä ajattelee. Sitten on tämä ihana tämä oranssi, se on just toi niin kuin vatsan alue, seksuaalisuus, myös luovuus. Mulle tämä siennanpunainen näyttäytyy semmoisena niin kuin maapallon niin kuin pyhänä värinä, maavärinä, semmoisen äitimaan niin kuin semmoisena niin kuin äidin rakkautena ja jumalatarvärinä. Niin toi se on myös, kun se on tässä niinku toi, nyt mä en taaskaan muista sitä sanaa, ihana minä. No mutta tiedätte sen, kun ihmisillä on semmoiset niinku, meillä on fyysinen keho, mutta energia semmoinen niinku juttu.
Mikä sillä on nyt merkitystä, mikä se sana on? Se on samalla niin kuin tämmönen niin kuin hahmo. Hahmo tässä. Ja sitten se on myös toi, mulle on tullut toi sienanpunainen on myös kupariväri. Se on tämmönen niin kuin just niin kuin naisten energia, semmonen ne kuparikoru, tietysti kun on tässä semmonen vaikka mitä laitettu huivi tai joku niin kuin muinaispuvun semmonen niin kuin juhlajuttu, niin se on kulkenut niin kuin äidiltä tyttärelle. Se on semmonen siunausväri. Näinpä näin. Ja siellä se on sen ihana pieni rakas, joka on pienellä vuorella, hänen omalla vuorella. Ja hän on, onko hän rukoilemassa vai katsooko hän niin kuin nukkea vai toista pientä. Hänellä on, ehkä se on tämän, niin kuin mulle tämä näyttäytyy, toi mun pieni tyttö. Nyt mä pitelen, se on niin kuin mun rukousharjoitus. Naisen tavallaan se semmoinen. Jos mietitään meidän semmoista historiaa, niin kuin tämän maailman historia, miehet on mennyt pyhiin paikkoihinsa, minne vain miehet ovat päässeet ja naiset on jääneet sitten, kun puhutaan tämmöisestä niin kuin maskuliinisesta niin kuin ajasta ja patriarkaalisesta ajasta, niin naiset on tavallaan toteuttanut sen sitten niissä tehtävissä ja mitä hän nainen on. Miten pyhä se on se jokainen hetki. Joo. Kiitos oikein paljon. Ja nyt tosiaan tuli aika pitkä kuukauden kanavointi. Siinä oli semmoista rauhaa niin kuin tässä. Niin kuin pituutta tavallaan. Niin kuin rauhaa niin kuin tässäkin kuvassa. Ja semmoista toivottavasti myös selkeyttä. Ja tosiaan mulla on tapana laittaa tosiaan noita siis sähköpostia ihmisille, jotka haluaa tilata mun uutiskirjeen. Ja uutiskirjeen tilaajille on sitten, tässä on nyt tulossa tää luovuuden elvytysvinkki. Niin uutiskirjeen tilatessa sen uutiskirjeen, niin saat semmoisen videon omaan sähköpostiin, jossa mä kerron semmoisen 30 päivän luovuuden paketin tai tehtävä jutun. Ja se on semmoinen tosi helppo toteuttaa tosiaan. Ja voi esittää kysymyksiä siitä tehtävästä ihan vapaasti multa ja on mielellään vastaan ja keskustelen siitä. Ihanaa helmikuuta. Nähdään taas sitten näissä merkeissä sitten ensi kuussa.